Tuosta Arto Metsänen, toisen kvartaalin tärkein tapahtuma varmaankin oli Bystronicin integraatio. Miten integraatio on edennyt ja mitkä tunnelmat on nyt molemmin puolin? No, integraatiohan lähti etenemään jo ennen close-aste, joka closing tapahtui 1.4. eli aprillipäivänä. Mikä oli hyvä lähtökohta, mutta meillä on ollut todella tiivis tahti. Molemmat yritykset, tärkeät henkilöt, joka puolelta ovat olleet yhdessä ja vieneet eteenpäin eri projekteja. Niitä on 20. Niillä on kaikilla tärkeät ja selkeät tavoitteet, sekä numerilliset että aikatauluun liittyvät. Me ollaan kokoonnuttu yhdessä isommalla porukalla Suomessa, tutustuttu toisiimme. Asiat on lähtenyt hyvin eteenpäin. Me myöskin julkaistiin yhteinen strategia tässä toukokuun alussa, eli sekin tehtiin hyvin nopeasti. Se liittyy hyvin pitkälle niihin päämääriin, mitä aikaisemmalla Glastonilla oli ja Bystronicilla omassa strategiassaan. Että paljon on tehty, paljon on saatu vietyä eteenpäin ja paljon on vielä tekemättä. Mites tuo asiakasrintama sitten? Onko jo olemassa semmoisia prospekteja, että asiakkaat alkaisivat kysellä integroituja linjoja, joissa on sekä Bystronicin että Glastonin koneita? Joo, asiakasta ei ole missään nimessä ja missään vaiheessa unohdettu, vaan me ollaan viety asiakasta ja tuotu asiakas mukaan myöskin näihin tapahtumiin. Eli yhdessä käyty asiakkaan luona kertomassa, mitä on tämä uusi Glaston, mitä me voidaan tarjota, mitä etuja siinä on asiakkaille. Ja jo on tapahtunut positiivista siinä mielessä, että tietylle asiakkaalle sekä kaukoidessa Taimaassa että myöskin Euroopassa ollaan myyty yhdessä sekä karkaisukone että IG-linja ja myöskin itse asiassa USA:ssa. Eli paljon positiivista lähtenyt käyntiin ja uskotaan, että se siitä vaan kasvaa. Entä sitten synergiat? Mitä sijoittajien pitäisi odottaa synergioiden etenemisessä? Te olette nyt jo tähän mennessä saanut kohtuullisen kasan synergioita kerätty. Joo, synergioita on luonnollisesti, jos lähdetään siitä, että myynti yhdistetään, jotta me saadaan se asiakkaallekin järkevämpi kohdistuminen. Huolto yhdistetään, saadaan isompi huolto-organisaatio. Tämä luonnollisesti johtaa myöskin siihen, että sieltä tulee etuja, kun yhdistetään kaksi toimipistettä, jotka on samoissa paikoissa, kuten Singaporessa, UK:ssa ja niin päin pois. Niin, siitä tulee paljon tämmöistä positiivista asiakkaan suuntaan jo sen takia, että meidän omat organisaatiot keskustelee keskenään, vaihtaa kokemuksiaan, tietojaan asiakkaista, uusista asiakkaista, ja sitten me viedään tämä jo laajempi tieto asiakkaille, niin uskon, että tästä saadaan todella paljon hyvää vietyä sinne päin. Hienoa. Puhutaan sitten pikkasen markkinoista. Voisitko kertoa vähän, mitkä nyt on tunnelmat, koska kun talousennusteet tässä ovat laskussa joka puolella maailmaa, niin puhutaan eri markkina-alueista ja sitten sekä arkkitehtuuri- että ajoneuvolasista. Miltä näyttää? No, mikä ei yllätys, se on varmasti se, että EMEAn alueella ollaan aika harkitsevaisia edelleen lopullisten päätösten suhteen. Eli monissa tapauksissa lopullinen päätös on mennyt eteenpäin, odotetaan vielä. Tai jossain tapauksessa, niin kuin Itä-Euroopassa, jossa usein siihen investointiin tulee EU:n rahoitus. Se kestää nykyään kauemmin, aikaisemmin kuukauden, nyt 3-4 kuukautta. Ja tämä viivästyttää lopullisia päätöksiä. Sitten jos katsotaan eri segmenttejä, etenkin karkaisun puolella, tämä jo edellä mainittu asia on selkeästi vaikuttanut. Eli siellä order intake, tilauskertymä on ollut alhaisempi kuin viime vuonna. Mutta toisaalta taas sitten eristelasipuolella me ollaan ylitetty viimevuotiset tavoitteet ja ollaan hyvässä vauhdissa. Toisaalta tämä kokonaisuus tasoittaa myöskin syklisyyttä koko yrityksessä. Että esimerkiksi sitten taas Pohjois-Amerikan suhteen hyvä vauhti on säilynyt molemmissa yrityksissä, sekä eristelasipuolella että karkaisupuolella. Eli onko kokonaistilanne se, että asiakaskiinnostuksesta siinä ei ole hiipumisen merkkejä, mutta asiat sitten vaan sattuvat venymään? Epävarmuudesta, ei niinkään päätöksentekoon, vaan siihen lopulliseen investointiin, että rahaa tosiaan siirtyy toimittajalle, koska me lasketaan tilaukseksi ainoastaan se, että me ollaan saatu käsiraha. Niin tämä on kestänyt vähän pidempään. Aktiviteetti on säilynyt, meidän myyntimiehet on jatkuvasti asiakkaiden luona ja samoin huoltomiehet.
Ja sanottakoon, että vaikkakin order intake on ollut jonkin verran alhaisempaa laitepuolella, niin toisaalta service order intake on kasvanut ja on isompi osuus kokonais order intakeistä kuin aikaisemmin. Pari kysymystä sitten liittyen tuonne emerging technologies puolelle. Ensimmäinen se, että Kiinassahan on ollut ikään kuin prospektikannassa toisen Glastonbury-koneen toimittaneen. Mitä tällä tilanteella nyt kuuluu? No, meillä on semmoisia viimeistelyvaiheen asioita sen ensimmäisen Glastonbury suhteen, jotta me saadaan se lopullinen hyväksyntä, acceptance meidän asiakkaalta, ja se pitäisi tapahtua nyt tämän kuun aikana. Me tiedetään, mitä pitää tehdä. Lasi tekee jo hyvälaatuista lasia, tai kone tekee jo hyvälaatuista lasia, eli kone toimii, mutta siinä on tiettyjä asioita, mitä pitää vielä hiukan modifioida, että me saadaan se acceptance laitteesta hyväksyntä, ja sen jälkeen meillä on jonossa asiakkaita Kiinassa, jotka haluavat tulla katsomaan sitä ja myöskin tehdä omia päätöksiä. Ja sitten Heliotrope ja ensimmäinen älylasilinja. Päivitätkö vähän, missä nyt mennään? No, Heliotropen suhteen on tapahtunut positiivista kehitystä, eli itse Heliotrope-tuote on menossa eteenpäin hyvää vauhtia. Heliotropen, kun se on kerran startup-yritys, niin sen taloudellinen tilanne on aina tärkeä tekijä, ja taloudellinen tilanne on parantunut, joka auttaa siihen, että tuotekehitystä saadaan vietyä eteenpäin. Me uskotaan, että tämän vuoden lopulla ollaan jo siinä tilanteessa, että tuote on niin sanotusti hyväksyttävä markkinoille, ja siinä on monta positiivista seikkaa, mitä muissa vastaavissa tuotteissa ei ole. Ja se tietenkin edesauttaa sitä, että päätöksenteko ensimmäiselle linjalle voisi tapahtua sitten niihin aikoihin. Vielä numeroista sen verran, että teidän ikään kuin loppuvuoden ohjeistus antaa ymmärtää, että tulos paranee pro forma mielessä viime vuodesta. Mistä se parannus tulee? Se tulee luonnollisesti liiketoiminnasta, että liiketoiminta menee hyvää vauhtia eteenpäin, ja loppuvuosi näyttää paremmalta kuin ensimmäinen 6 kuukautta, ja sitä kautta uskotaan, että me päästään niihin meidän lupaamiin tuloslukuihin. Ja täten voidaan sanoa, että yhtä hyvä kuin viime vuonna tai parempi. Toimitusjohtaja Arto Metsänen, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.